Nyt kun rikotaan rajoja ainakin niin kuin meikäläisen repertuaarissa. Sinä päivänä, kun luoja teki sinun, hän ei muuta tehnytkään. Eräs aikaisin otti kynän käteen, rupes siinä piirtämään. Päivät kuu, mut hetkeekään lepo, piirtäjä ei kaivannu. Aivan niin kuin olis hurmoksessa ollut, mestari valmisti suun. Oli kaunis, oi ihme suorastaan, muodon jumalaisen sain. Kuvan viereen hän merkkas, ettei suhun päde kuolevaisten lain. Yhä epäilevät luoja, sanon vastaukseksi vain, että jos ne edes kerran näkis sinun, kaikki rupeis uskomaan.